Tsekatkaa tää nuoret. Pystyttekö te voittamaan aikuiset juhlakuninkaan tittelissä? Schools Out-bileet on mahis näyttää, että nuorempi sukupolvi juhlii nextillä levelillä. Kokoa squadisi kasaan ja tule mittelemään aikuisten kanssa siitä, kumpi sukupolvi pistää paremmaksi. Tapahtumapaikalla on täyspaketti. Soi parhaat biitit, valot vilkkuu ja juomat on kylmiä. 11 DJ:tä huolehtii siitä, ettei tanssilattia pääse kylmenemään hetkeksikään. Vetäkää niskaan killereimmät asut ja tulkaa näyttämään sikeimmät muuvit. Nyt voitte todistaa, että nuoret dominoi bileskeneä. Vai dominoiko? Saman katon alta löytyy myös K18-areena, jonne vanhemmat voivat mennä lepäämään hetkeksi. Vai näyttääkö vanhempi sukupolvi sittenkin, että vielä jaksaa tanssia suohon nuoremman sukupolven? Tuu paikalle ja todista tanssilattialla sukupolvien välinen kamppailu. Tehdään legendaarisia muistoja ja näytetään kumman generaation bileet räjäyttää tajunnan. Nähdään Schools Outissa.